pohjois Kymenlaaksossa, noin 30 kilometriä Kouvolan keskustasta ja 170 kilometriä Helsingin keskustasta. Aika on pysähtynyt. Maailmanperintökohde Verla on täynnä merkkejä menneisyydestä. On kuin aikalaiset olisivat lähteneet vasta hetki sitten. Melkein kuulet puuhioman ja pahvitehtaan koneiden jylinän. Sen käytävillä työntekijöiden puheen sorinan. Jostain tarttuu yksittäinen naurun remahdus. Kauempana, paljon kauempana, rakennetaan tehtaan perustuksia. Näet eilisen selkeämmin kuin koskaan aikaisemmin. Maailma eilisen kertomana. Tarinoiden Kouvola, jotta sinulla olisi kerrottu.